No siis alkuhan oli tietenkin jännittävää. Mehän tehtiin helmikuun aikaan esisopimusta tästä liiketoimintakaupasta ja kava aukesi heinäkuussa. Eli siinä oli semmoinen 5 kuukautta, 6 kuukautta aikaa stressata ja miettiä, että miten tässä nyt käy. Ja tietenkin se aika käytettiin tehokkaasti kaiken brändin miettimiseen ja nimen keksimiseen ja sisustusten miettimiseen ja muuta. Ja koko sen ajan mä mietin, että ei hemmetti, että mihin mä oon ryhtynyt, että olikohan nyt hyvä idea ja apua ja ei, voiko tämä vielä perua. Ja olin hyvin epävarma sen ensimmäisen puoli vuotta, mutta sitten kun se avajaispäivä tuli, joka oli heinäkuun 2. päivä, se oli aikamoinen hulinapäivä. Mä en tiedä kenen idea, todennäköisesti oma ideani oli se, että me tehtiin pikakampauksia koko se päivä non-stoppina jollain tosi edullisella hinnalla. Ja lauantai-päivä kesällähän tarkoittaa sitä, että ihmisillä on aika paljon juhlia, joten meillähän oli sitten näihin pikakampauksiin jono ihan pitkin tätä Vaasan puistikkoa tuolla. Ja hikihatussa se päivä sitten väännettiin niitä kampauksia ja mietittiin, että miten tämä nyt olikaan mietitty. Mutta porukkaa kävi paljon ja päivän jälkeen oli semmoinen olo, että ja fiilis oli ihan mahtava. Ja täytyy sanoa, että sen päivän jälkeen en ole kertaakaan enää epäröinyt tai miettinyt, että ei tämä olisi ollut just superhyvä juttu. Et se oli kyllä sitten siitä ekasta päivästä lähtien vaan niin kuin hyvä fiilis. Se, että tämä oli oikea juttu ja innoissaan siitä, että mitä on tulossa ja mitä saadaan aikaiseksi. Oli tosi selkeä visio. Totta kai se on matkan varrella myös sanotaanko tarkentunut. Aika laillahan se punainen lanka on ollut koko ajan sama ihan sieltä alusta asti. Eli ajatuksena oli se, että halutaan tehdä kampaamo, joka tarjoaa high-end-palvelua, mutta myös alusta asti oli tärkeää, että läsnä on myös lämminhenkisyys ja semmoinen, että tänne on helppo tulla. Kava on trendikäs, hauska ja lämmin. Kava on kodikas, tasokas, luova, turvallinen. Kava on ammattitaitoinen. Kava on trendikäs, upea, hauska. Kava on kunnianhimoinen ja luotettava. Kava on inspiroiva, Timaattinen. Kava on trendikäs ja kehittyvä. Yksinkertaisesti paras. No siis mä oon aina ensisijaisesti etsinyt tänne hyviä tyyppejä. Että se ammattitaito esimerkiksi on semmoinen, mitä pystytään opetella ja kouluttautua ja niin edelleen. Mielellään olen aina ottanut myös ihan tommosia nuoria vasta valmistuneitakin kampaajia tänne. Et tärkeintä on se, että sillä tyypillä on intohimo tähän alaan. Et se täytyy olla semmoinen sisäsyntyinen juttu, että se suhtaudut tähän, että se on hyvää muutakin kuin vaan työ. Et ne on varmasti ollut ne tärkeimmät kriteerit sille, että minkälaisia tyyppejä mä oon tänne halunnut. Kava halusi ostaa mun liiketoiminnon. Jolloin mä automaattisesti lietyin. I was part of the deal. Minni osti Kavan irtaimiston rendystä, niin mä tavallaan siirryin sen tavaran mukana. Totta kai 10 vuodessa toiminta on muuttunut paljon, vaikka totta kai tuo perusajatus on koko ajan pysynyt samana. Mutta tietenkin jo ihan tuon kasvun näkökulmasta, että meitä alun perin tuolla ensimmäisessä liiketilassa, joka oli noin 104, niin meitä oli 6 kampaajaa. Ja nykyään meillä tilaa on melkein 500 neliötä ja henkilökunta on 16. Niinä ensimmäisinä vuosinahan tietenkin tapahtui varsinkin aika paljon. Ensimmäisien vuosien jälkeen 2018 muutettiin sitten jo tuohon isompaan tilaan, koska tarvittiin lisätilaa kampaajille. Eli sittenhän meitä mahtui 9 tuohon uuteen tilaan. Ja siitä sitten vuoden päästä 2019 avattiin toi meidän Baaret Cafe. Eli silloinhan tuli Suomessa lakimuutos, joka mahdollisti kampaamoille myös anniskeluoikeuksien saamiseen, ja mehän oltiinkin sitten tosiaan Suomen ensimmäisiä kampaamoja, jotka ne luvat sitten sai. Eli 2019 alkuvuodesta juhlittiin sitten isosti niitä avajaisia. 2019 loppuvuodestahan sitten ostettiin toisen kampaamon liiketoiminta. Sitten meillä oli hetken aikaa 2 kavaa, sinne mahtui 5 kampaajaa silloin. Sitten meillä oli itse asiassa jotkut juhlat täällä kavassa, ja tämä
viereinen liiketila oli silloin just tyhjentynyt ja niissä juhlissa sitten porukalla ruvettiin vitsailemaan, että vitsi olisi kivaa, kun meillä olisi koko tiimi saman katon alla ja käytiin kurkkimassa täällä ikkunoista ulkoa sitten, että miltä tämä toinen tila näyttää. Ja sitten se ajatus sitten lähti, että otettiin tämä toinen vieressä oleva liiketila käyttöön ja saatiin kaikki kampaajat sitten saman katon alle, mikä on ollut tosi toimiva juttu. Ja samana vuonna se 2020, niin tosiaan samaan aikaanhan tietenkin sitten elettiin korona-aikaa, mikä toi omat haasteensa. Tehtiin remppaa tänne uuteen tilaan, että saadaan tosiaan kaikki saman katon alle. Ja sitten meillä oli vielä silloin projektina perustaa verkkokauppa ja sitten tämmöiset verkkovalmennukset, mitä tehtiin silloin myös samaan aikaan. Et se oli aika raju vuosi se vuosi. Ja sen jälkeen onkin sitten nyt 5 vuotta oltu näillä tiloilla tässä ja toki siinäkin aikana toiminta on paljon muuttunut, että meillä on tiimi ottanut paljon vastuualueita myös itselleen, että tietenkin ihan alkuvuosina hoidin itse kaiken hallinnollisen ja markkinointiasiat ja niin edelleen, että nyt meillä on sitten toimistotiimi. Sekin on mahtavaa, että meillä on niin paljon osaamista meidän omassa tiimissä, että ollaan aika lailla pystytään kaikki hoitaa täällä omalla porukalla ja 2024hän meillä myös palkattiin tähän tämmöinen salon manageri, joka nykyään sitten pitää tätä tiimiä. Että paljon on tapahtunut ja muuttunut tässä vuosien varrella, mutta perusajatus on pysynyt. Siis täällähän on sattunut ja tapahtunut kaiken näköistä. On ollut paljon niin kuin iloisia asioita, on ollut myös surullisia asioita, mutta kyllä niin kuin se semmoinen yhteishenki ja semmoinen, miten me puhalletaan yhteen hiileen, niin se on semmoinen ehkä, mikä on jäänyt kaikista parhaiten mieleen. Niitä on paljon niin kuin asiakaskohtaamisia tosi ihania, mitä on jäänyt mieleen. Ja sitten meidän niin kuin, tavallaan kavatiimin yhdessä viettämät semmoiset kaikki tykyhommat ja pikkujoulut ja varsinkin pikkujoulut. Varmaankin meidän pikkujoulut. No tietty varmaan silleen kaikki just tällaiset pikkujoulut ja kesäjuhlat ja tänä vuonna meillä oli tosi kivat kesäjuhlat siellä Power Parkissa ja Humorijärvellä, niin ne ehkä nyt niin eniten nousee mieleen. Ja kun mulle tulee vaan mieleen meidän kesäjuhlista kaikki tää vuoristoratajutut, kun Juun kilju siellä vuoristoradat, mutta se ei varsinaisesti ole mikään kommellus, mutta se nyt tulee ekana mieleen. Suurin, tai mikä mulle tulee ekana mieleen, on se, kun meillä oli yhdet pikkujoulut ja me tultiin kaikki kipeäksi. Niin joukkosairastaminen. Mintulla oli semmoinen koulutyö, missä sen piti pitää live. Ja mä kuvasin sitä ja se sanoi, sillä on semmoinen eteläpohjanmaalainen sanonta kuin molukku tai mulkku. Ja se sanoi yhtä rautaa sillä, että tää on tämmönen vähän niin kuin mulkku. Sai vaan hirvittävän naurukohtauksia ja se tärisi se kamera ja se oli live tosiaan. Mä haluaisin vastata tähän, että ne kahvihuonekeskustelut, mutta ei sitä varmaan voi. Onko se liian secret? No haastavin hetki on ihan varmasti ollut toi korona-aika. Varsinkin se alku siinä. Oltiin asian äärellä, mihin ei osannut kyllä valmistautua, että vaikka sitä oli kaikenlaisia kauhukuvia ehtinyt vuosien varrella rakentaa mielessään, että mitä tässä voisi käydä, kun asiat menis huonosti. Mutta ei sitä koskaan ajatellut, että niin voisi käydä, että kaikkien kalenterit tyhjenee viikossa. Ja tietenkin kun tuli uusia rajoituksia ja muita, mitä piti olla koko ajan miettimässä, että miten tätä asiaa hoidetaan ja mitä meidän kuuluu tehdä ja niin edelleen ja miten kauan se jatkuu. Et tietenkin jälkeenpäin ajateltuna me pärjättiin sitten lopulta tosi hyvin, mutta siihen aikaan se oli kyllä tosi pelottavaa, kun ei tiennyt, että miten kauan se jatkuu ja miten siinä sitten lopulta käy. Et se on varmasti ollut haastavina. Isoin ylpeyden hetki on ihan varmasti ollut se, kun Kava voitti vuoden työnantajapalkinnon. Se on semmoinen, mikä on mulle itselle henkilökohtaisesti merkinnyt kyllä eniten tämän matkan varrella. Se oli palkinto, joka meidän oma henkilökunta ilmiantoi ja äänesti meidät siihen kilpailuun. Ja se on kyllä merkinnyt tosi paljon, koska niin kuin sanoin, että tiimi on ollut aina se tärkein juttu. Ja se, että saa tuommoisen tunnustuksen oikeasti siltä omalta tiimiltä, niin se on semmoinen, mitä kannan todella ylpeydellä edelleen. Paljon kaikenlaista. Ja sitten kun mä oon ollut niin paljon kauan jo alalla, niin mä osasin aika paljon, mutta aina kertausopintoja ei
No mä koen, että mä oon ylipäätään oppinut paremmaksi kampaajaksi ja oppinut leikkaamaan paremmin. Kaiken. Mä oon oppinut hirveästi nopeutta, uusia tekniikoita. Mä oon löytänyt vähän mun omaa tyyliä enemmän. No siis tiimihän on ihan kaikki kaikessa. Et ei mitään tästä ei olisi olemassa ilman tätä tiimiä. Ja mulle on alusta asti ollut tosi tärkeää, että me tehdään tätä hommaa täällä yhdessä. Et ihan jos lähdetään jo siitä, kun Kavaa perustettiin, niin ensimmäinen palaveri oli semmoinen, missä me tiimin kanssa kirjoitettiin paperille, pustit lapuille jokainen ajatuksia siitä, että minkälainen työpaikka me halutaan, että meillä on. Ihan adjektiiveja, sanoja, että minkälainen se meidän kampaamo, minkälainen meidän työpaikka olisi. Ja se on tosi siistiä, että joku aika sitten löysin sen lapun, mihin on sitten ruutupaperille koottu yhteen nämä ajatukset, niin aika hyvin sitä nähdä päivänäkin pitää paikkansa, että mitä me ollaan siellä porukalla ekassa palaverissa mietitty, että minkälainen kampaamo me halutaan rakentaa. Ja mä oon aina ajatellut, että tyytyväinen henkilökunta on yhtä kuin tyytyväiset asiakkaat. Että kyllä mä aika vakaasti uskon, että meidän menestyksen yksi salaisuuksia on nimenomaan se, että meillä on aina ollut tosi hyvä ilmapiiri täällä ja mahtava tiimi, mikä on sitten myös näkynyt aina asiakkaan. No se, että vaikka tämä on iso kampaamo, niin silti kaikkia kohdataan niin yksilöin. Ihmiset, työkaverit ja asiakkaat. Ja kyllä me ollaan aika mun mielestä semmoinen niin jotenkin paikkana ja palveluiltaankin aika semmoinen ainutlaatuinen, ainakin asiakkaat sanoo näin, että onpas täällä hyvä palvelu. Tämä tiimi ja mun mielestä meidän tavan ulkonäkö. No ensinnäkin tämä mahtava huoneisto ja sitten nämä huipputiimiläiset. Meidän työyhteisö, työkaverit. Meidän tiimi. Meillä on aivan ihana työyhteisö ja työkaverit ja tiimi. Meidän ammattitaito ja meidän työporukka. Vahva ammatillinen osaaminen ja se, kuinka täällä huomioidaan jokainen kampaaja ja jokaisen kampaajan omat henkilökohtaiset vahvuudet. Meidän palvelutaso. Mä tykkään, kun täällä kaikki haluaa olla koko aika vähän parempia ja kehittyä. Ja täällä on semmoinen inspiroiva ilmapiiri. Ja sitten täällä tuetaan paljon sitä, missä itse haluaisi ehkä kehittyä ja mihin haluaisi panostaa. Kiitos. Kiitos, että joka päivä on kiva tulla töihin ja olette enemmän kuin työkavereita. Että kiitos, kun olette te. Ja me ollaan yhdessä me. Love you. Kiitos. Teidän kanssa on ollut ylihana tehdä töitä yhdessä ja on ollut tosi turvallista tulla aina töihin. Teidän takia töihin on joka aamu kiva tulla. Olette ihania. Mun kollegat on se, miksi töihin on kiva tulla. Ja on ihana tietää, että tapahtuu mitä tahansa, niin they got my back ja I got theirs. Kiitos, kun piristätte mun jokaista arkipäivää. Kiitos, että olette tukena ja turvana. Kiitos, että teidän kanssa saa nauraa ja päästellä höyryjä. Kiitos. Ja niin, että on kiva tulla joka päivä töihin, koska te olette täällä ja meillä on niin hauskaa yhdessä. Tehdään seuraavastakin 10 vuodesta vielä hienompi. No, Kava merkitsee mulle toista kotia. Tämä on aina ollut mulle enemmän kuin työpaikka. Nämä ihmiset täällä esimerkiksi on aina ollut mulle enemmän kuin työntekijöitä tai tiimiläisiä. Että jokaista pystyn kutsua myös ystäväkseni. Ja se on sellainen asia, mistä on ihan äärettömän onnellinen ja tiedän, että on myös tosi etuoikeutettu. Että mulla on tällainen paikka, mihin mun on aina ollut hyvä tulla ja olla. Meillä on ollut ihan supermahtavat upeat 10 vuotta nyt takana ja totta kai mä toivon, että tällaisia
upeita 10-vuotisia olisi edessä vielä useampi. Tarina ei pääty tähän. Ja totta kai aina on mielessä erilaisia ajatuksia ja ideoita, haaveita, että mitä me vielä tullaan tulevaisuudessa tekemään. Mutta pidetään nyt ehkä tässä vaiheessa vielä salaisuutta.